Oikein hyvää päivää, katsojat. Tänään me todistetaan, että alienit on olemassa. Hei, Visas! Michael here. Sori. Mä oon aina halunnut tehdä noin. Foliohattu kohilleen. Oikein hyvää päivää, katsojat. Mun nimi on Roni Buck. Ja tänään me tosiaan katsotaan videoita, missä todistetaan alieneita todeksi. Tai nää on tämmösiä alien sightings videoita, mikä on sightings suomeksi. Onneksi löytyy Google Translate. Sightings. Havaintoja. Tänään katsotaan alien havaintoja. Kuulostaapa tosi tyhmältä, mutta no, sillä mennään. Eli siis mä oon löytänyt tämmösiä alien videoita, mitä sitten käydään tässä videossa läpi. Mä katselin tämmöstä haastattelua, jossa haastateltiin tämmöstä henkilöä kuin Post Malone. Ja ne sitten puhuu alieneista ja kuinka YouTubessa löytyy videoit, missä todistetaan alieneita todeksi. Tai on kuvattu vaikka taivasta ja siellä menee joku random objekti ja sit kaikki on silleen, toi on varmaan alien. Oh my god! Oh my god! Niin, mä oon löytänyt semmosia videoita tässä näin, mulla löytyy muutama. Käydä niitä läpi ja mä kerron mun oman mielipiteen ja niinku näissä videoissa aina sanotaan, kertokaa itse, onks tää totta vai ei. Mä en kuule mitään, kun foliota korvissa. Voitko pysyä nyt päässä? Sitten mä hirveästi pyydän kuitenkaan. Eli siis, alienit on aina ollut semmonen juttu, että kukaan ei oikein voi sanoa täysin, että ne ei ole olemassa. Koska niin kuin te tiedätte, niin avaruus on todella laaja. Kaikki ne tähdet siellä taivaalla on omia aurinkokuntiin ja todennäköisyys silleen, että löytyy planeetta, jos on edes jotain vähän saman tyylisiä olentoja kuin me. Se todennäköisyys on tosi suuri. Ja sekin on vielä todennäköistä, että ne on paljon pitemmällä teknologiassa kuin me. Niin kuin te tiedätte, jos mennään 100 vuotta taaksepäin, niin tää meidän ihmisten maailma oli ihan erilainen. Niin entä jos nämä alienit on vielä 100 vuotta meitä eellä teknologiassa verrattuna siihen, missä me ollaan nytte. Ne voi osaa vaikka teleporttaa, mistä me voidaan tietää. Sitten löytyy vielä tää teoria, että koska aurinkokuntia on niin paljon, niin sekin on todennäköistä, että löytyy täysin samanlainen planeetta kuin maa, joka on siis ihan samanlainen maa, ja sit siellä löytyy talo, missä poika istuu penkillä foliohattu päässä ja lasit silmillä. Hetkonen, ehkä mä en ookaan Roni. Ehkä mä oon avaruusolio. Okei, no mennään nyt eteenpäin, ennen kuin tää menee enemmän teorisoinniksi. No niin, aloitetaan tästä mun lempparista, koska tää on niin feikki. Tässä vielä lukee erikseen, että I am Maya from Japan. Welcome to subscribe my channel. Sä todistat, että alienit on olemassa, ja sä sanot, että tilatkaa mun kanava. Okei. Totta kai tässä alien-videossa pitää olla intro. Siis kaikissa alien-videoissa pitää olla intro. The following videos was recorded 2013. 你开动了是吗？你太挡住。你看那边青山绿水的，光线多好。Wow! Stop right there. Mikä toi on? Toi näyttää ehkä vähän mustalta autolta. Toisaalta miksi olisi tuo ilmassa? Onko se lentänyt jostain ja tippumassa? Ehkä. Se on jännä, että usein nämä kaikki alien-videot, ne on niin epätarkasti kuvattu, että kuvanlaatu on aina ihan surkea, joka sitten varmaan helpottaa sen editointia tai jotain. Hei, what's up? Hei! 你们看，那是什么东西啊？那个，别吧，这绝对不是飞机。哎，那乌斯多阿联呢？哎，都要奥利马。哎呀，别催了，马上的。是，什么东西啊？停车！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 停车
Juostaan, meidän pitää pakko nähdä. Uskotaks piiloa loistavasti, jos puska oli tossa kohtaa. What? Ja mitä sieltä laskeutuu joku tyyppi? Sieltä laskeutuu. Where's it? E.T.? Herranjestas! Jos ette nyt usko alieneihin, niin teissä on joku vikana. Siis, ettekö te näe? Tommonen laiheliini, siis vois käydä vähän punttisalilla kuitenkin, et siis kattokaa noita makaronikäsiä oikeesti. Kattokaa nyt, eikö tää oo ihan aito? Kamera heilu, pakko lähteä takas autolle. Ja ajaa pois. Ja julkaista tää video YouTubeen ja laittaa sitten, että tilatkaa mun kanava. Ja siinä se taisi ollakin joo. Tosiaan tää alien varmaan pysähtyi jollekin pissatauolle, kun se oli lentänyt niin pitkään. Okei. Tää video nyt meni vähän yli munkin mielestä, että tää näyttää ihan joltain mainokselta, että kohta alien ottaa jostain pepustaan tämmösen pleikkaohjaimen ja on silleen ostakaa PlayStation 4! Myös sekin, että ihmiset kuvittelee, että alienit on just ton näköisiä.
mikä peruste siihen oikein löytyy. Siis sen jälkeen, kun ET-leffa tuli, niin alieneilla oli iso pää, ne oli tosi laihoja, ja ne sanoi E.T. go home. E.T. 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 go home! Joo. Että siis, mä annan kyllä tälle videolle feikin arvosanan, mutta täällä on kuitenkin 6,4 miljoonaa näyttökertaa, ja tässä tosiaan kerrotaan, että hänen kiinalainen kaverinsa antoi tämän pätkän hänelle, ja samaan aikaan hän myös mainostaa hänen Facebook-fanisivuaan. Epäilyttävääkö? Ehkä pikkasen. Mut siis, täällä oikeasti löytyy kommentteja, missä porukka on silleen, että mä ainakin uskon tähän näin, että jos et uskon, niin sus on joku vikana. I saw alien, omgg, this looks real and I believe it is. Like and reply if you think it's real. Joo, laittakaa tämänkin videon kommentteihin, että liketkää, jos uskotte, että alienit on olemassa. The aliens was just looking for a place to piss. You guys are assholes. No niin, toinen yrittää käydä pissatavalla ja tyypit vaan tulee kamerat kädessä silleen. Siis alienillakin pitäisi olla oikeuksia. Jos vaikka ihminen menee pissalle kulman taakse ja sä menet kuvaamaan sitä, niin se on rikos. Mut sit kun sä näet alienia, joka menee pissalle kulman taakse, niin sit se on yhtäkkiä ihan fine, että se voi julkaista vielä YouTubeen. Mä ainakin flaggaan tämän videon, mistä se oikein tehdään. Tee ilmoitus. Loukkaa oikeuksiani, koska mä oon alien. Eiku siis hetkonen. En mä ookaan. Okei, no tää nyt on niin monimutkainen, että mä jatkan eteenpäin. No tää oli itse asiassa se, mistä Post Malone puhui siinä sen haastattelussa. Ja tässä mennään ehkä vähän oikeesti niinku aidompaan suuntaan. Mutta mikä tämä on? Kertokaa mulle. Ja totta kai pitää olla perinteinen, tilatkaa ne päin. Eli siis taivaasta kuuluu tämmösiä outoja ääniä. Ja koira on aivan älyttömän söpö. Tosi kovia ääniä, jotka kaikuu kaikkialle. Te varmaan olette silleen... Roni on hiljaa. Sori. Okei, postataan tähän väliin. Mikä toi voi olla? Voiko se olla joku iso laite jossain, joka pitää ääntä? Voiko se kuulu jotenkin avaruudesta, että jotain siellä tapahtuu ja kuuluu tommoista ääntä? Toi kuulostaa sille aika mekaaniselta äänellä. Mä en tiedä, mitä te olette mieltä. Mut siis tämmösiä videoita löytyy ihan hullusti, tämmösiä weird trumpet sounds in the sky. Ja mistä noi tulee? Ei mitään haju. Kato, kun se käsikin tärisee. Oh my god. Ne hyökkää. Tässä on muitakin pätkiä sit, jos on tätä samaa juttua. Ja taas koira. No. Ei hauveli. Tule hauva tänne. Se on toi lapsi varmaan. Se on ainakin aivan hukassa. Bye bye! Okei, tää nyt kuulostaa vaan siltä, että joku naapuri soittaa jotain kajareista. Hetkone, mikä tää nyt on? Tää on videopeli! Mitä ihmettä? Onks ne oikeesti laittanut... Mitä? Eiks nää juusto tajua, että tää on tietokonepeli eikä oikee? Todistusvideo, että alienit on olemassa, kuvaa videopeliä. Nyt siis niinku, nyt on saavutettu jonkin sortin huippu. Mut siis tälläkin videolla on 1,4 miljoonaa näyttökertaa. Things I wouldn't do if I heard this outside. Go outside. Siis kyllä mä ainakin menisin ulos kuvaamaan just sen takia, että mä voin näyttää kavereille sitten, että hei oikeesti mä kuulin tämmösen äänen ja tässä on mun todiste, että mä en oo ihan täys sekopää. Jesus plays Guitar Hero. Se on varmaan just se.
Se vetää siellä vaan. That's me farting. Sorry guys. No niin, jonkun piti heittää se pieruvitsiä. Miten mä en itse keksinyt sitä? Mutta siis, mä veikkaan, että tällä kertaa ollaan katsottu tarpeeksi Alien-videoita. Tää oli tämmönen hyvä pohjustus tälle sarjalle. Musta tuntuu, että tää saisi jatkaa niin vähintään tehdä 2 videota tästä vielä lisää. Nimittäin mun löytyy näitä Alien-videoita aika paljon. Siis, no te varmaan tiedätte, kello näyttää yksyällä ja mitä sä teet tietokoneella. No totta kai etsit erilaisia Alien-videoita. Eli siis, jos haluat lisää alien-metsästysseikkailuita, niin paina sitä like-nappulaa, niin mä tiedän, että mä teen näitä lisää. Ja mä toivon myös, että teillä oli foliohattu päässä, koska jos ei, niin luultavasti alien on jo ottanut teidät hallintaan. Ja miten se alien nyt teitä oikein ohjaisi? Varmaan pakottaisi teidät menemään printmotor.com kautta Ronivac-sivustolle ostamaan Ronivac College-paidan. Dammit, kyllä ne alienit on niin törkeitä, kun ne tommosta tekee. Ei, oli pakko heittää vielä tämmönen smoothie-mainostus tähän messiin. Me nähdään seuraavassa videossa. Mä otan nyt tän alien asun pois. Se on moro! Mom, are you proud of me?